Tänne. Tänne. Pidätkö jalasta kiinni? Joo, pidetään täällä. Pidetään täällä. Joo, ja sitten hei, toinen jalka lähtee, tai toinen käsi lähtee. Mä teen tollasen enemmän. Joo. Joo. Ai, tikusi. Kiiltopiste. Sama tilanne, 10 per puoli tavoite niin kuin se. Tai nyt ei tehdä niin monta. Ei. Mutta että niin sitten teette kotona. Mutta että hyvin ylös suoraksi ja se tukijalka pakara aina sieltä tiukkana koko aika ja sieltä lähdette taittaa. En mäkään, mua sattuu vielä etureisiin, niin tää tosi se haetaan se kylkiasento siinä kyynärnojassa ja hallitaan se asento, niin lähdetään viemään vastakkaista kättä tai eri suuntaan näitä päällimmäistä kättä ja jalkaa. Ja samalla lailla laskette, että tulee se 10 kertaa se liike sieltä. Hei, rauhallisesti pitää ne liikkeet. Nämä tehoskuntoliikkeet tehdään näin rauhallisesti, ei nopeasti vaan sillä niin, että sitä sitkeästi kertaa. Se pito tulee sitä kautta. Kyynärnojassa ollaan. Niin. Joo, kyllä. Liike. Elikkä katse alhaalla, kädet ylös ja vedetään tonne sivulle. Ja suoraksi ja käy alhaalle. Pysyykö jalat maassa? Joo. Vedetään lavat yhteen, kyynärpäät sinne sivulle, että miettikää mitä siellä yläselät lapojen seurusta tapahtuu. Sieltä haetaan liikettä. Ei edes niin paha. Ei. Tää puhutaan näistä pilates-kiertoliikkeitä. Lähtöasennossa jalat on 90 asteen kulmassa. Ylävartalo irti, hartiat irti. Ja lähtöasentoon tää pysytään tässä. Ja nyt saa rauhallisesti kun lähdetään hengityksen tahtia hakemaan, niin haetaan rauhallisesti. Eli kun puhalletaan ulos, niin vastakkainen kyynärpää ja polviko toisiaan. Toinen jalka toinen lattia alustan suuntaisesti tuonne alas, mutta ei me alas. Ja tuodaan takaisin siihen. Ulos hengitys, sisään. Se rauhallinen hengitys, niin silloin niin väkisin tekee sen liikkeen hitaasti, siinä kerkeä pysähtyy siinä. Ylävartalo kyljetään. Näin. Ja sitten lähdetään vaan nostamaan se päällimmäinen käsi ja jalka sinne sivulle ylös. 10 kertaa. Ja nyt taas ollaan ihan hiljalla. Millä te nauratte? Niin se on aina se idea, että se pikkusen se ylävartalo nousee ja lähdetään vähän hakemaan sitten se sivutaivutus. Ja haetaan tonne mahdollisimman pitkälle sinne sivulle, kerta halutaan sitä liikkuvuutta niissä aina nyt hakea mukaan. Käsi liukkuu sinne, jalkaa pitkin sinne alas. Niin. Käytte olla koukussa nyt, toinen käsi niskassa ja sama juttu, että liuutetaan, kurkotetaan, vähän nostetaan ylävartalolle ja kurkotetaan sen sivutaivutukseen nimenomaan. Eli yritetään saada tuonne nilkkaa kohti sitä kättä. Oikein sinne pitkälle. Ja aina sitten käy alhaalla ja sieltä takaisin. Jalat vähän ilmaan, kun pidetään ne koukussa, niin se kiertoliike niin, että kun me kierretään tuonne taakse, niin tavoite on se, että me viedään kyynärpää niin pitkälle, annetaan painopisteen vähän siirtyä alas, että se kyynärpää käy siellä lattiassa niin kuin täällä meidän rangon keskipuolella. Että me kierretään kunnolla ja tullaan vähän takaisin ylös ja vaihdetaan puolella. Et yritetään hakea niin iso kierto, että me todella venytetään samalla sitä ylävartaloa sinne. Ajatus siitä. Voit jalat mennä toiselle puolelle kiertää. Yritä pitää aika paikallaan sen takia, että se niin auttaa silloin. Katsot, silloin se joudut tekemään töitä niin, että sä hallitset tätä kaikkea. Okay. Mutta se kierto tosiaan, että se on niin se, että mä sanon, tsekkaa peruslansko. Pidätte vaan hyvän asennon ihan nyt tässä on ihan pelkät pidot. 30 sekuntia. 30 sekuntia, että käännytte kyljelle ja pidätte siinä oikein tiukasti vaan. Käännytte kyynärnojaan. Näin päin. Tossa mä en pysy, mä en taivu. Kokeilette. Ja sitten käännytte toiselle kyljelle. Siinä tietysti täytyy laskea kääntyä, mutta sitten samalla lailla, että pysytte siinä
Ja? Takapuoli. Joo, kyllä. Ei tässä kyllä paljon ole. Käsiä. Otanko? Et sama juttu. Niin nopeasti kun vaan pystytään. Saaks tää hitaamalla silleen näkee, mitä pitää tehdä? Ei, siis perusliike, sehän on vaan vertaan tähtiin.